Rasta pääsee tuonne C-finaalitaisteluun. Ketkä ne kaksi ovat? Jännitys tiivistyy. 10 sekunnin taulu ylhäällä. Punaiset palaavat. Sammuvat ja sitten mennään. Sieltä lähtee numero 13 erittäin hienosti. Rikka Holma, Norman Kuurheilu, Antola, Saksa, moottorikerro, Päkki, Viietti. Sieltä hyvä. Nina lähtee piikkiin, ottaa ykköspaikan sieltä. Paanasen Ninallahan on tuota menestystä, vaikka kuinka paljon asfalttikumpukin on kakkonen. Seiska SM:ssä viime vuonna, toissa vuonna nelonen, sitä edellisenä vuonna kakkonen, eli hopeamitalisti vuodelta kakkonestajalla on menestystä, vaikka toisille jakaa siitä sieltä ei hyvä, sieltä pääse mihinkään. Puolangan moottorikerrokautta urheiluautoilijat on tuo Ninan seura, sorvaaja ammatiltaan Hämeen JM-yhtiöt, Fiat, Hämeen JM-yhtiöt, rakennuspalvelu Pekka Paanainen, autohuolto, M. Taponen, auto- ja varaosamyynti Sami Mäkelä, Heikku, Syltty, äiti, isä Paavo ja ajomassa, Mikkilukan ajomassa, hänellä. Näiden tullaan sieltä Paanasen Ninan johdolla. Nina on ykköspaikalla, Rikka Holma laskee siinä kakkosena. Onko tämä tuo sama järjestys, kun tullaan ruutulipulle? Onko Nina Paananen ja Rikka Holma ne kaksi kuljettajaa, jotka menevät tästä tuonne C-finaaliin? Kovaa lasketaan tuonne varikkokaarteeseen ja siitä sitten vielä tuo viimeinen rypistys tuolta varastorakennuksen taakse siitä ruutulipulle. Paanasen Nina tämän sijoituslähdön voittajana, kakkosena Rikka Holma, eli nämä kaksi kuljettajaa menevät sitten tuonne